Sovelletun reserviläisammunnan Suomen mestaruuskilpailut pidettiin Rovajärven ampuma-alueella elokuussa 2008. Kilpailuun osallistui 179 kilpailijaa. Seuraavassa videossa muutamia kärkiampujien suorituksia. Sovellettu reserviläisammunta eli SRA on laji, jossa ampumasuorituksen pisteet jaetaan suoritukseen käytetyllä ajalla. Näin ollen tavoitteena on nopeuden ja tarkkuuden yhdistäminen, kumpikaan ei yksin riitä. Taulujen muotoa, etäisyyttä tai sijoittelua ei ole vakioitu, vaan maalit sijoitetaan vaihtelevasti ottaen huomioon radan olosuhteet. Kuvassa näkyvän rastin kaukaisimmat taulut ovat noin 250 metrin etäisyydellä. Hyvävauhtinen suoritus, mutta ohilaukaus pudotti pisteitä ja sitä kautta myös sijoitusta useamman pykälän. Huomio! Seuraavassa ripeä suoritus haulikkorastilta, eroa voittajaan jäi 0,02 sekuntia. Tuomari seuraa kilpailijan suoritusta lähietäisyydeltä. Tuomari valvoo ajanoton lisäksi suorituksen turvallisuutta. Turvallisuussäännöt ovat ymmärrettävästi tiukat, esimerkiksi aseen piipun osoittaessa määrätyn sektorin ulkopuolelle kilpailija pääsee välittömästi aloittamaan kotimatkan. Suorituksen lopussa kuvan kilpailija ojentaa aseen tuomarille, jotta veneestä poistuminen sujuu helpommin. Aika 1,587. 1,587. Oikein. SRA:n tarkoitus on kehittää ja vertailla reserviläisten tilanteen mukaista ampumataitoa, niinpä tälläkin rastilla on hyödynnetty ampuma-alueen valmista rakennelmaa. Kuvassa näkyvä suoritus oli tämän rastin paras. Lähes täydet pisteet yhdistettynä nopeimpaan aikaan toivat tämänkin rastivoiton Pohjois-Karjalaan. Jos olet lopettanut, lipas irti, liikkuvat taakse. Tyhjä laukaus. Ja kantoasentoon. Mä voin ottaa aseen yli. Voinko nostaa tästä? Joo. Onneksi olkoon toistaiseksi. Suurin osa suorituksista tehdään kiväärillä. Pistooli ja varsinkin haulikko ovat pienemmässä roolissa. Niin mä kattelin, että sä jää siitä. Koko ajan. Oli välillä. Oletko lopettanut? Liikkuvat taas. Huomio! Suomen ylivoimaisesti parhaan pistooliampujan suoritus pistoolirastilta. Jälleen kerran lähes täydet pisteet ja nopein aika auttoivat osaltaan joukkueen voiton tuomisessa Pohjois-Karjalaan. Useita päiviä rakentamista, parisataa kilpailijaa ja noin 55 000 laukausta. SM-kilpailuiden osallistujamäärä on käytännössä rajattu noin 200. Tulijoita olisi enemmänkin, mutta sujuvuuden takia rajoituksia on pakko tehdä. Jälleen kerran erinomaiset kisat. Ja hyvää lopputulos.